Charge Amps Ray -latauslaite. Kyseessä on sukopistorasioon kytkettävä latauslaite, kansankielellä sukolaturi, joka on erittäin pieni kokoinen. Ja toi sukopää mahtuu tonne esimerkiksi Satmaticin boksiin ilman ongelmia. Se mahtuu tuohon nätisti omalle paikalleen. Luukku menee kiinni. Ja tää valo täällä mötikässä on aika makea. Siinä on valaistuttua Charge Amps -teksti. Tää on todella näppärä ja kevyt, painaava 1,6 kiloa. Ja tää mötikkä tässä johdon varressa on, tää on hämmentävän pieni. Ja todella hyvin suojattu myöskin. 7,5 metriä pitkä, säädettävissä 6 amperista 16 amperiin 1 amperin hypyissä. Type 2 toisessa päässä löytyy myös Type 1 -versio. Ja tää Type 2 päässä on sitten tuon amperit säädettävissä, painetaan tuosta asetukset. Tässä ei tarvitse juurikaan voimaa käyttää, kun oikeasta paikasta painaa. Se on tuon näytön yläreunasta. Valitaan 16 amperia ja sitten OK. Se on tuossa näytön niin kuin reunassa toi valinta. Ja kun nuo amperit on säätänyt, laitetaan Type 2 -kaapeli autoon kiinni. Siellä on 16 amperia. Nyt tuossa juoksee tuossa näytössä koko latauksen ajan toi nuoli. Ja lopetetaan lataus, napataan sukotökkeli irti seinästä, niin se menee automaattisesti 10 ampeeriin. Ellet sitten ole ladannut vaikka 8 ampeerilla, niin se muistaa sen 8 ampeeria kyllä. Ja miksi näin? Niin luulisin, että johtuu siitä, että vahingossakaan et voi vieraaseen pistorasiaan epähuomiossa työntää sitä ja napata 16 ampeeria, vaan se rajoittaa sen maksimi 10 ampeeria tämmöisessä mahdollisessa tilanteessa. Olen ihastunut tähän kaapeliin. Tässä on myöskin valo tästä Type 2 päässä. Otat sitä pimeällä kiinni, niin siihen syttyy valo tuohon päähän. Hintaluokka on 640. Aika korkea hinta, mutta tätä kun otan tässä muutaman päivän käytännön ladannut, ja voi sanoa, että kyllä se sitten näkyy se hinta myöskin tuon laitteen käytettävyydessä ja laadussa. Ainakin verkkokauppa.com myy näitä, varmaan nyt muutkin. Tämän sain lainaksi Jaakolta. Kiitos Jaakko. Ja suosittelen lämpimästi, jos kaipaa tämmöistä pientä, näppärää, kevyttä pakettia, niin tämä on ehdottomasti sellainen. Charge Amps Ray. Charge Amps.